No, meidän laatuoivalluksemme tässä on se, että rakentamisen laadun ratkaisee täysin se, että mitä loppukäyttäjät, eli tässä tapauksessa terveyskeskuksessa töissä olevat ihmiset ja siellä olevat potilaat, miten he sen rakennuksen kokevat. Tämä ero paitsi perinteisesti rakennushankkeesta, niin myös muista allianssihankkeista siinä, että meillä on käyttäjä sopimussuhteessa meihin. Eli meillä on 4 tasa-arvoista osapuolta tässä. Tilaaja eli kiinteistöomistaja, rakentaja, suunnitteluryhmä ja käyttäjä. Viranomaisten kanssa ja nämä eri urakoitsijat ja rakennuttaja ja suunnittelijat, että täällä puhalletaan kyllä yhteen hiileen. Voi sanoa, että on oikea meininki nyt työmaalla. Meillä on tämmöinen BIM-kioski tuossa, missä ihan työntekijät, putkimiehet ja näin poispäin käy tekemässä tarkasteluja, että mahtuuko nämä nyt kamat tänne niin kuin on suunniteltu. Käyttäjät, eli sosiaali- ja terveyspuolen ihmiset, antavat konkreettista palautetta ja arvosanoja täällä ensin suunnitelmista, mihin he ovat osallistuneet niiden laadintaa omalla panoksellaan. Sitten mallihuoneisiin, joita täällä on 3 kappaletta. He antavat niistä palautetta. No, täällä meillä on 1/3 mallihuoneesta, eli tässä on tämä potilashuone rakennettuna täysin valmiiksi. Niin kuin tässä reikien määrästä voi todeta, niin täällä on soviteltu aika paljon kaikenlaisia asennuksia, että miten ne on käytön kannalta parhaat. Tässä on hammaslääkärin tila. Et se on niin hyvin meillä toi mallihuonekäytäntö viety sitten, että se saadaan vietyä sitten käytännön arkeen tuolla työmaalla. 4 videotykkiä, jotka valaisee 3 seinää ja lattiaa. Se varsinainen tarkoitus on se, että voidaan kokea niin kuin oltaisiin valmiissa kiinteistössä. Eli me pyöritetään siinä kiinteistön mallia niin, että meillä on käyttäjillä, jotka ovat tutustumassa näihin tiloihinsa, joita ei ole vielä olemassakaan, niin voivat 3D-lasit päässä tutustua, että aha, tämmöinen siitä sitten tulee. Nämä paikalliset asukkaatkin, kun tässä koko ajan nyt kun käy päivittäin ruokailemassa, niin kyllä ne niin kuin ihmiset haluaa seurata tätä ja millä tavalla meillä menee ja saadaan tehtyä mahdollisimman hyvä lopputuote heille.